I thought he had this one set for Liam Boss. Jos eka erää ohi ja taas putki tuli. Ei, ihan ok vielä. No niin, täytyy mä tuon. Heitäpä se erää kaksi alku. Hei, pinnat tuntuu. Sama luokkaa, jos on toinen erä omilla pitkä. Tää nyt ois, mutta joutuu vähän harventamaan. Joo. Käytitsee ne omistajan tiedot? Kyllä mä tuomarin sinne.